Hei kaikille ja lämpimästi tervetuloa tänne Aikuiskasvatuksen tutkimusseuran ja kansanvalistusseuran järjestämään keskustelutilaisuuteen. Ja tilaisuus kulkee nimellä Aikuiskasvatuksen tärkein tehtävä, aikuiskasvatus, sivistys ja ekologiset kriisit. Ja alkuun ihan muutama käytännön asia, eli koko sali on mikitetty, eli sen takia rapinat ja kolinat saattaa kuulua tuonne Zoomiin läpi, niin ystävällisesti pyytäisimme pitämään kaikki ylimääräiset äänet minimissään. Ja keskustelu nauhoitetaan, tai tämä alkuosa nauhoitetaan, mutta sitten kun siirrytään yhteiseen keskusteluun, niin siinä vaiheessa sitten nauhoitus sammutetaan. Ja minä olen tosissaan Mari Korhonen ja tulen tuolta Tampereen yliopistolta, jossa mä teen laitoskirjaa ja mä toimin tässä juontajana tänään. Ja mulla on täällä mun tukena Vilhelmiina Harju. Hän tulee Helsingin yliopistolta, jossa hän toimii yliopiston lehtorina. Ja tänään sitten Vilhelmiina on meidän tekninen moderaattori. Ja ensimmäisenä mä pyytäisin lavalle Outi Yli-Tapio Mäntylän, seuran esihenkilön, ja hän tulee lausumaan meille aloitussanat. Ja Outi on kasvatustieteen tohtori ja dosentti, ja hän toimii yliopiston lehtorina kasvatustieteiden tiedekunnassa Oulun yliopistossa. Ja hänen tutkimusaiheitaan ovat kasvatuksen sukupuolistavat käytännöt ja vallan ilmiöt kasvatus- ja opetustyössä. Ja hänen menetelmälliset kiinnostuksen kohteet ovat kerronnallinen tutkimus ja muistelumenetelmätyön soveltaminen tutkimus- ja opetusmenetelmänä. Ja Outi on toiminut tämän aikuiskasvatuksen tutkimusseuran johtokunnassa jo usean vuoden ajan. Ja tänään pidetyssä vuosikokouksessa Outi valittiin seuran uudeksi esihenkilöksi ja puheenjohtajaksi. Eli onnittelut vielä siitä, Outi, ja tervetuloa lavalle. Kiitoksia, Mari. Kiitoksia tosiaan ja mukava nähdä teitä täällä salissa. Kiva joukko ja sitten siellä linjoillakin taisi olla jo yli 10 kuuntelijaa, niin tervetuloa lämpimästi tosiaan minunkin puolesta tähän meidän iltapäivään, jossa meillä kysymyksenä on, niin näkyy tuolla otsikossakin, että aikuiskasvatuksen tärkein tehtävä, mikä se onkaan, ja olemme aikuiskasvatuksen ja sivistyksen ja ekologiset kriisit käsitteiden äärellä. Ja jotenkin kun tätä aihetta ja teemaa ajattelen, niin se on erittäin tärkeää jotenkin tässä ajassa, kun mietimme kaikkea sitä uutisvirtaa, mitä me kuulemme median kautta, liittyen tietenkin maailmanlaajuiseen politikointiin, mutta myös kaikkiin niihin sääilmiöihin, mitä saamme kuulla mediasta, mutta myös ehkä mitä olemme tänä talvena itse kokeneet, esimerkiksi täällä Suomessakin, ja kun tuolta pohjoisesta tulee, niin välillä miettii, että miltä se meidän talvi näyttää, ihan tämmöisenä konkreettisenakin näkökulmana, kun ollaan näiden ekologisten kriisien äärellä. Ja tosiaan todella niin kuin yhteiskunta on monitavoin niin kuin rakentunut tämmöiseksi kestämättömäksi ekologiseksi kriisiksi ja niitä asioita täytyy kysyä ja pohtia yhdessä ja tosiaan minkä äärellä olemme tänään ja se on myös niin kuin aikuiskasvatuksen ja myös sivistyksen tehtävä. Ja tosiaan tänään meillä, niin kuin näette tässä ohjelman, niin meillä on 3 puheenvuoroa liittyen näihin teemoihin. Mari esittelee sitten myöhemmin aina puhujat tarkemmin. Ja näiden puheenvuorojen alustuksen jälkeen meillä on sitten yleisökeskustelua. Ja myös sitten siellä yleisökeskustelun jälkeen jaetaan aikuiskasvatuksen juhlaan niin tämä 2024 tiedeartikkelipalkinto. Ja toivotaan myös, kun itse mietin tätä ajankohtaa, niin eilen vietimme Runebergin päivää ja tänään sitten voi toivottaa hyvää saamelaisten kansallispäivää. Eli olemme jotenkin ajallisesti semmoisen hienojen päivien äärellä myös. Eli lämpimästi vielä tervetuloa ja sitten annan Marille puheenvuoroon. Joo, kiitokset Outi. Ja seuraavaksi voidaan sitten siirtyä tähän ensimmäiseen alustuspuheenvuoroon, jonka meille tulee pitämään Johanna Kallio. Ja Johannan otsikko kuuluu, mikä todella on tärkeää
aikuiskasvatus ja ekologinen itsekasvatus ekokriisien ajassa. Ja Johanna on tuore kasvatustieteen tohtori Tampereen yliopistolta. Hän työskentelee kasvatustieteen linjanjohtajana Päivälän opistolla Valkeakosken Tarttilassa. Hän on tutkimuksissaan erikoistunut itsekasvatuksen eli itsen omaehtoisen sivistysprosessin suomalaiseen teoriahistoriaan ja erityisesti sen ekologisiin piirteisiin. Johanna on toiminut viimeiset 5 vuotta aikuiskasvatuksen tutkimusseuran johtokunnassa ja tämän lisäksi hän on kasvatuksen poliittista filosofiaa ja sosiologiaa tutkivan POISET-tutkimusryhmän perustajajäsen. Lämpimästi tervetuloa lavalle, Johanna. Kiitos, Mari. No niin, sitten stepataan. Kyllä, ja yritetään olla kaatamatta lasia. Hei kaikille mun puolesta. Mun nimi on tosiaan Kallion Johanna, ja siis mä oon tänään puhumassa teille perustuen mun väitöskirjaan, jolla väittelin Tampereen yliopistosta kasvatustieteen tohtoriksi viime vuoden lokakuussa. Mulla on nyt semmoiset napakat 25 minuuttia aikaa puolustaa teille mun näkemystä siitä, minkä aikuiskasvatuksessa todella tulisi olla tärkeää ja miten sen pitäisi ohjata sitä, millaista aikuiskasvatusta me kehitetään ja toteutetaan, minkä arvojen mukaan ja kenen etu edellä. Ja voi olla, että tästä tulee pieni hoppu, ja tänään oiotaan sitten silleen vähän mutkia suoraksi, mutta ei anneta haitata sen menoa. Eli mä lähden tänään puhumaan olettamuksesta, että meillä kaikilla salissa olijoilla ja siellä linjoilla olijoilla on selkeä konsensus siitä, että mitä maailmalle on tapahtumassa ekologisten kriisien myötä. Me ei siis lähdetä tänään väittelemään faktoista, vaan me pohditaan aikuiskasvatustieteen asemaa suhteessa näihin faktoihin, jotka me tuolla taululla nähdään. Eli kuten hallitusten välinen ilmastopaneeli IPCC-raportit on toistuvasti osoittaneet, niin meidän on kaikkien muututtava, ja meidän on muututtava nyt. Eikä jätettävä sitä muutoksen vaadetta seuraaville sukupolville, koska meillä ei kertakaikkisesti ole enää aikaa. Me ei voida ulkoistaa tätä ongelmaa ennen seuraaville sukupolville, ei teknologialle, ei jollekin muulle mielessämme olevalle taholle, vaan meidän on kannettava vastuuta asioista nyt. Eli koska meillä ei ole aikaa ja muutoksen täytyy tapahtua nyt, niin mä lähden olettamuksesta, että ekologinen kriisi on mitä suurimmissa määrin myös ja ehkä jopa juuri aikuiskasvatuksellinen kysymys. Ja tänään mä haluan perustella tätä näkemystä sekä suomalaisen aikuiskasvatuksen teoriahistorialla että pureutumalla tarkemmin tuohon mun otsikon kysymykseen siitä, mikä todella on tärkeää. Lähdetään laskeutumaan tähän teemaan tämmöisellä varmaan itse kullakin mieltä ylentävällä sitaatilla, jonka on kirjoittanut Suomen ja myös koko Pohjoismaiden ensimmäinen aikuiskasvatustieteen professori Urpo Harva. Ja niille teistä, joille Harva ei ole tuttu, niin kerron lyhyesti, että hän on siis tullut tunnetuksi suomalaisen aikuiskasvatuksen teorian laajamittaisena kehittäjänä. Hän loi ja kehitti alan peruskäsitteistöä ja pohti aktiivisesti aikuiskasvatuksen arvo- ja päämääräkysymyksiä. Eli nimenomaan sitä tieteen alan yhteiskunnallista tehtävää. Eli näin ollen suomalainen aikuiskasvatus on saanut alkunsa tämän Harvan tekemän pohjatyön ansiosta, joskin nyt nämä nykyiset kehitystrendit ei ole seurannut ihan sitä tulevaisuutta, jota Harva toivoi silloin rakentavansa. Mutta Harva on itse ehdottanut siis ensimmäistä kertaa jo vuonna 1955, että luonnonsuojelun edistäminen, eli sen, mitä me nykyisin kutsutaan ekologisesti tiedostavaksi toiminnaksi, tulisi olla juuri aikuiskasvatuksen ydintehtävä. Ja vaikka itsekin olen oppinut elämässäni kärsivällisyyttä, niin 70 vuotta sitten, kun on näin todettu, niin nyt tulee sellainen olo, että nyt voitaisiin ruveta oikeasti jotain vähän enemmän isolla volyymilla tekemään. Mutta tähän perustuen Harvasta on tänään hyvä aloittaa. Vaikka ihmissuvun tuhoutumisessa ei olisikaan mitään surtavaa ja pahaa, moraalisesti ei ole yhdentekevää, miten se tapahtuu.
Mä törmäsin tähän sitaattiin silloin, kun mä olin 2-3 vuotta sitten analysoimassa Rapia 30 Harvan kirjoittamaa tämmöistä ympäristöaiheesta kolumnia, aikuiskasvatus aamulehdistä ja vihreästä langasta. Ja tässä sitaatissa on jotain semmoista hirvittävän kiehtovaa, ja mä palaan tähän aina uudestaan ja uudestaan. Ehkä siksi, että tässä on kysymys jostain tosi isosta, jostain pelottavasta, mutta samalla jostain äärimmäisen tärkeästä. Kun tätä sitaattia oikein katsoo, niin varmaan suurimmalla osalla meistä rupeaa tuntua jonkinnäköisiä epämukavia tuntemuksia, kun me ruvetaan aivoihimme syöttämään tätä todellista sanomaa, mikä tässä sitaatissa on. Mä ainakin tunnen vatsan pohjassa semmoisen muljahduksen, rinnassa ahdistaa, välillä lähtee jaloista tunto, kun tähän palaan. Ja silti palaan siellä aina uudestaan, tai että voi joku toinen tehdä analyysinsä, että mistä on kysymys. Mutta nämä tuntemukset, joita me saadaan näiden epämukavien asioiden kohtaamisestahan ei ole mitenkään kauhean mukavia. Eli ei tavallaan ole kauhean ihme, että tekee mieli olla ajattelematta koko asiaa. Ja mieluusti ulkoistaa se johonkin muualle. Mutta sen sijaan, että me yritettäisiin nyt vaimentaa näitä tuntemuksia ajattelemalla jotain muuta, niin kokeillaan mennä yhdessä kohti tätä sitaattia. Eli faktathan puhuu sen puolesta, että tulevaisuus ei näytä kauhean valoisalta, kun me ajatellaan ekologista tasapainoa ja sen säilymistä. Koska tätä on kauheata ajatella, me voidaan tehdä se valinta. Ja nyt on tärkeää huomioida, että valinta on myös se, että valitaan olla toimimatta. Me voidaan valita jatkaa kuten ennenkin. Me voidaan valita ajatella, että ne tulevat sukupolvet hoitaa. Me voidaan valita ajatella, teknologia hoitaa asiat. Eli me voidaan olla tavallaan, tehdä se valinta, että me jatketaan meidän elämää keskittymättä siihen valtavaan, jättimäiseen, vaaleanpunaiseen elefanttiin, joka on täällä tilassa, leijuu ja syö meiltä kaiken hapen. Ja se elefantti on nyt se ekokriisi. Ja nyt mä puhun siitä vaaleanpunaisen elefanttina, jotta meitä kaikkia ei ahdistaa ihan niin kauheasti. Elefantti on olemassa, puhuttiin me sen olemassaolosta tai ei. Sen sijaan, että me valitaan olla ajattelematta sitä elefanttia, niin me voidaan valita tiedostaa se elefantin olemassaolo. Mutta se pelkkä tutkaileminen ja tiedostaminenhan ei johda meitä vielä suoranaisesti toimintaan. Ja silloin me vaan tutkaillaan. Mutta se tutkailu on tärkeä vaihe matkalla kohti toimintaa, koska sen avulla me tullaan kohdanneeksi sekä se elefantti että itsemme, ja samalla kartoittaneeksi se tila, aika ja paikka, jossa me tällä hetkellä ollaan. Ja mä väitän, että tämän kaltaisen tutkailun avulla me voidaan löytää niitä merkityksiä, jotka johtaa meitä vastaan siihen kysymykseen siitä, että mikä todella on tärkeää. Koska keskittymättä löytää merkityksiä maailmasta, elämässä ei tietenkään ole mitään järkeä. Jos missään ei ole järkeä ja mikään ei ole tärkeää, me ollaan umpikujassa. Mutta samalla me ollaan umpikujassa, jos me kieltäydytään puhumasta siitä vaaleanpunaisesta elefantista, koska se vaan laajenee laajenemistaan siihen pisteeseen asti, että joskus meidän on ihan pakko se kuitenkin kohdata. Ja mä näkisin kauhean ihanana sellaisen skenaarion, että me kohdattaisiin se elefantti ennen kuin on ihan pakko, kun vielä on mahdollisuuksia niihin parempiin, valoisampiin skenaarioihin. Jos me halutaan löytää merkityksiä ja tutkailla tätä elefanttia, niin meidän pitää silloin tunnistaa se meidän oma vastuu tuntevina, tahtavina ja toimivina ihmisinä, koska meillä oikeasti on vastuuta. Ei ole yhdentekevää, miten me valitaan toimia ja elää, koska meissä, joka ikisessä meissä on jo olemassa isomman muutoksen potentiaali. Eli sen sijaan, että me yritettäisiin leikkiä, että elefantti ei ole huoneessa, niin käännetään tilanne päinvastoin ja keskitytään nimenomaan siihen elefanttiin ja katsotaan maailmaa sen elefantin kautta. Yksi väylä tarkkailla sitä elefanttia ja havainnoida sitä on ilmiö, josta suomalaisen kasvatusteorian historiassa on 1800-luvun lopulta lähtien puhuttu itsekasvatuksena. Itsekasvatuksena käsitteenä viitataan siis tämmöiseen aikuisikään kuuluvaan kasvatustoimintaan, jolla pyritään laajentamaan oman ymmärryksen ja toiminnan eettistä näköalaa ja tunnistamaan sen yhteiskunnallisia ulottuvuuksia.
Eli kun puhutaan itsekasvatuksesta, niin me ei puhuta vain yksilön mielen sisäistä tämmöisestä puuhastelusta tai toiminnasta, vaan sen avulla on mahdollista kuvata maailmassa olemista tämmöistä relationaalisena eli sidosteisena ilmiönä. Koska kukaan meistä ei kasva tyhjössä, vaan aina jonkinlaisessa suhteessa asioihin, olentoihin ja ilmiöihin, niin itsekasvatus on tapa hahmottaa niitä relaatioita ja rajoja, suhteita itsen ja näiden muiden ilmiöiden välillä. Ja nyt me huomataan tämä siltaus todennäköisesti siihen vaaleanpunaiseen elefanttiin, eli itsekasvatus on sitä toimintaa, joka antaa meille mahdollisuuksia miettiä ja hahmottaa sitä meidän suhdetta siihen elefanttiin, antaa tietoa meistä itsestämme sen tarkkailun kautta, ja sitten auttaa jäsentämään maailmaa elefantin ympäriltä ja näkee niitä sidoksia, joita meitä sen elefantin kautta itse asiassa maailmaan on. Jotta havainnoista tulisi itsekasvatusta, niin tämä reflektiotyö on vietävä vielä hiukan pidemmälle. Eli on päätettävä, että mitä me sillä kaikilla tiedolla tehdään, joka me ollaan nyt tämän pohdinnan kautta kerätty. Miten me siis valitaan toimia, eli määrittää itsellemme jonkinlaisia kasvatuspäämääriä suhteessa siihen tietoon, joka meillä sen elefantin hahmottamisen kautta maailmassa on. Ja tässä kasvatuspäämäärien määrittelyssä ja niiden aktiivisessa tavoittelussa on juuri se isomman potentiaalin siemen, josta mä aiemmin mainitsin. Eli itsekasvatuksen harjoittamisella on aina olemassa kollektiivinen potentiaali, koska yksi sana, yksi toisin toimimisen tapa voi joskus olla se, joka nimenomaan sytyttää isomman rojon. Mä oon kuullut ja lukenut paljon siitä, miten itsekasvatusta on ymmärretty ja ymmärretään edelleen tämmöisenä käsitteenä, joka kuvaa tämmöistä mielen sisäistä elitististä puuhastelua. Ja mä suutun tästä, koska se käsite ei tarkoita sitä, joten puhutaan nyt käsitteestä sellaisena kuin se oikeasti niissä merkityksissä, mitä se käsite pitää sisällään. Eli jos elämän merkityksellisyyteen liittyvien asioiden pohtiminen on elitismiä, niin miten silloin itsekasvatus on voinut olla suomalaisen työväen sivistysliikkeen toiminnan ytimessä? Miksi se, että me pohditaan jotenkin sitä, että miksi me ollaan olemassa ja mitä me ollaan täällä tekemässä, voisi olla elitismiä? Itsekasvatus nyt kuitenkin on käsite, joka on osittain näiden elitismitulkintojen vuoksi pitkälti kadonnut tuoreimmista aikuiskasvatustieteellisistä teorioista. Se yhteiskunnallinen merkitys, jota se käsite on aiemmin kantanut mukanaan, on pikkuhiljaa kadonnut 1900-luvun lopulle tultaessa, kunnes myös sit lopulta koko käsite on vähän niin kuin unohtunut meiltä kaikilta. Mutta itsekasvatuksella oli 1800-luvun lopussa ja 1900-luvun alkupuolella ja puolessa välissä vielä erittäin keskeinen rooli osana suomalaisen kasvatusteorian historiaa. Ensin yleisen kasvatustieteen kentällä ja sitten nimenomaan aikuiskasvatuksen teorioiden ensimmäisissä muotoiluissa. Urpo Harvakin vielä itse määritteli, että aikuiskasvatus on ytimeltään itsekasvatusta, joskin nyt tietysti harvan käsitys aikuiskasvatuksesta on sitä, mikä me nykyisin sanottaisiin sivistystyöksi. Mutta joka tapauksessa itsekasvatuksella oli aiemmin keskeinen asema ja se oli merkityksellinen käsite aikuisuuden oppimista kuvattaessa. Ja silloin se käsite kantoi mukanaan merkityssisältöä, joka kiinnitti yksilön osaksi yhteiskuntaa. Me oltiin osa jotain isompaa ja silloin sillä meidän toiminnalla oli nimenomaan se jonkinnäköinen kollektiivinen potentiaali. Me ei oltu vain yksilöitä, vaan me oltiin osa jotakin. Nykyään me puhutaan paljon jatkuvasta oppimisesta ja elinikäisestä oppimisesta, kun me viitataan ajatukseen siitä, että kasvaminen ja oppiminen jatkuu läpi aikuisuuden. Ja seuraavaksi mä tahdon tuoda ilmi, että mulla ei ole mitään henkilökohtaista näitä käsitteitä vastaan, ja mulla ei ole myöskään mitään sitä vastaan, että teemme työelämätutkimusta, joka on tärkeä asia. Mutta mä oon täällä puhumassa käsitteellisistä ongelmista, jotka liittyy siihen, että jos me halutaan muotoilla aikuiskasvatuksen teoriaa, joka oikeasti toimii ekokriisien ajassa, niin jos me käytetään vain näitä kahta käsitettä, niin me törmätään ongelmiin.
Ja mitä niitä ongelmia on, niin on se, että jatkuvan oppimisenhan on käsitteenä osoitettu viittaavan pääasiassa merkityssisältöön, jos aikuisuudessa oppiminen nähdään tärkeänä ennen kaikkea ja jopa vain ja ainoastaan työelämää varten. Ja työelämä on tärkeää ja oppiminen työelämässä on tärkeää, mutta jos talo palaa, niin onko työelämä kaikista tärkein asia? Onko se ainoa asia? No, sitten meillä on olemassa elinikäisen oppimisen käsite, jossa on tämmöistä sivistyksellistä historiaa ja merkityssisältöjä, mutta kuten Heikki Kinnari on osoittanut, niin tämänkin käsitteen poliittinen merkityssisältö on kaventunut voimakkaasti aikuisen itseohjautuvuutta, autonomiaa ja yrittäjämäistä kansalaisideaalia edistäväksi käsitteeksi. Eli me joudutaan taas palaamaan sen olennaisen kysymyksen äärelle, että mikä on tärkeää, onko se yrittäjämäinen kansalaisideaali olennaisinta, kun maailma palaa. Eli jos ja kun meidän täytyy luoda aikuiskasvatusta, joka ottaa tosissaan ekokriisin vaikutukset, niin meidän täytyy oikeasti käyttää useampia käsitteitä, jotka kantaa mukanaan myös erilaisia merkityssisältöjä. Eli me tarvitaan myös jotain muuta. Onneksi meillä on olemassa se suomalainen kaunis käsite nimeltä sivistys. Ja viime vuonna juhlittiin opetus- ja kulttuuriministeriön nimeämää sivistyksen teemavuotta, jonka tavoitteena oli määritellä sivistys tässä ajassa uudelleen. Ja itsekasvatus taas liittyy sivistykseen sillä tavalla, että itse kasvatus voidaan nähdä sivistyksen prosessikäsitteenä, eli prosessina, jossa sivistytään. Itsekasvatuksen asemaa tämmöisenä aikuiskasvatuksellisena käsitteenä voi jäsentää esimerkiksi Kiilakosken ja Oravakankaan tämmöisen sivistyksen kasvatushorisontin ja teknistaloudellisen kasvatushorisontin kautta. Eli he viittaa sivistyksen kasvatushorisontilla kasvatuskeskustelun alueeseen, jossa sivistyksellä määritellään olevan normatiivinen itseisarvo. Sivistyminen on jotakin, joka on osa yksilöiden luovuttamattomia oikeuksia. Ja mä ymmärrän, että sivistyksen kasvatushorisontti jäsentää aikuiskasvatusta pohjimmiltaan sivistämisen itseisarvoiseen prosessiin tähtäävänä toimintana, jossa maailman ymmärtäminen ja siinä eettisesti harkitusti toimiminen olisi se kaikista tärkein toiminnan päämäärä. Sivistyksen kasvatushorisontin ja teknistaloudellisen kasvatushorisontin merkittävin ero näkyy siinä, miten niiden piirissä suhtaudutaan myös talouteen. Koska teknistaloudellisessa kasvatushorisontissa, kun me kiinnitytään siihen keskusteluun, niin aikuiskasvatuksen perimmäisenä tavoitteena voidaan nähdä olevan talouden ja sitä tukevan työelämän tarpeiden palveleminen. Eli päästään jännitteiseen kysymykseen siitä, että mikä on talouden rooli ja merkitys siinä, mikä me ymmärretään aikuiskasvatuksena. Ja koska me liikutaan jatkuvan oppimisen ja elinikäisen oppimisen käsitteillä semmoisessa maastossa, me löydetään sieltä normatiivisia olettamuksia työelämään liittyvästä keskeisestä tehtävästä ja huomioita siitä, miten työelämä liittyy talouteen ja talouskasvun mukaan tuomaan hyvän ajatukseen. Mutta koska maailma palaa ja talouskasvu ei ole kyennyt tätä paloa sammuttamaan, niin sivistävästä kasvatushorisontista me voidaan lähestyä tätä asiaa nyt toisen näköisestä perspektiivistä käsin. Keskustella asioista, keskustella lähtökohdista, joissa mahdollisuus elämään on tärkeämpää kuin ajatus siitä, että mikä on taloudellinen hyvä. Koska palavassa talossa tärkeysjärjestys kertakaikkisesti muuttuu. Ja kun tärkeysjärjestys muuttuu, niin mä puhun täällä, silloin kun mä teen tutkimusta, niin mä lähden olettamuksesta, että aikuiskasvatuksen perimmäisimmän tehtävän pitää olla se elinkelpoisen planeetan turvaaminen kaiken talouskasvun yli. Eli kun mä oon nyt väittänyt, että tällä hetkellä ne käsitteet, joita me laajasti käytetään, joissa ei siis ole mitään vikaa, mutta ne sisältää semmoisia äänenlausumattomia ehkä merkityksiä, jotka ohjaa meidän tapaa ajatella. Niin jos me käytetään niitä läpiaikuisuuden oppimisen kuvaamiseen, niin ne ei kykene vastaamaan ekokriisin haasteisiin, koska me tarvitaan myös toisenlaisia käsitteitä tähän keskusteluun. Ja tässä mä ehdottaisin, että itsekasvatus voisi olla sellainen hedelmällinen kiinnostava käsite liittymään nimenomaan siihen sivistyksen kasvatushorisonttiin, tuomaan sitä sivistyksellistä kasvatushorisonttia myös aikuiskasvatus sen keskusteluun
vähän uudenlaisilla vielä käsitteillä. Mutta koska itsekasvatus tapahtuu nyt tietyssä tilallisessa ja ajallisessa kontekstissa, joka on ekokriisi, niin mä ehdottaisin, että voitaisiin puhua vaikkapa ekologisesta itsekasvatuksesta. Eli mä viittaan sillä semmoiseen aikuiskasvatuksen muotoon, jolla pyritään käytännössä toteuttamaan ekologista sivistystä. Eli sivistävää prosessia, jossa siirrytään tämmöistä materiaalisista arvoista kohti toisia ihmisiä ja luonnon arvoa tiedostavaa asennetta. Ja jotkut toiset salissa paikalla olevatkin puhuu nyt esimerkiksi ekososiaalista sivistyksestä, jotkut puhuu planetaarista sivistyksestä, on puhuttu myös Shiva-sivistyksestä. Mun mielestäni tässä kohtaa on aivan sama, että mitä näistä käsitteistä me käytetään, koska kaikki nämä käsitteet liittyy siihen samaan ilmiöön, jossa me osoitetaan se vaaleanpunainen elefantti täältä huoneesta, ja ollaan vielä niitä, jotka epämukavasti kertovat, että tiedättekö, se on tässä olemassa, ja se syö teiltä happea, huomaatteko? Eli ekologinen itsekasvatus on siis jotain toimintaa, käytännön toimintaa, jonka kautta me tavoitellaan sivistyksellistä ymmärrystä siitä, mitä maailmalle tapahtuu, miten meidän pitäisi suhtautua siihen faktaan, mitä maailmalle tapahtuu, ja miten meidän pitäisi toimia sen faktan kanssa. Tämä idea ekologisesta itsekasvatuksesta kehittyi siten, että mä etin 6 vuotta sieltä suomalaisen itsekasvatuksen teoriahistorian uumenista teorioita, jotka vois auttaa jäsentämään jollain tavalla itsekasvatusta ekokriisien ajassa. Ja mun tutkimuksen keskiöön asettuu 1900-luvun suomalaisten kasvatusajattelijoiden edistämä juonne, jossa ihmisen ja luonnonympäristön välinen sidosteisuus eli relationaalinen suhde asetettiin itsekasvatustyössä keskeiseen asemaan. Mä paikallistin 3 teoreetikon ainakin edistäneen tällaista ajatusta. Heitä oli 1800-luvun ja 1900-luvun välissä vaikuttanut poliitikko Santeri Alkio, 1900-luvun alkupuolella vaikuttanut kasvatusajattelija ja suomentaja Juho August Hollo ja sitten erityisesti 1900-luvun jälkipuoliskolla vaikuttanut Urpo Harva. Mä keskityin tutkimuksessani erityisesti Hollon ja Harvan tuotantoon ja mä nimesin heidän tällaisen edustaman itsekasvatussuuntauksen ekologiseksi juonteeksi. Ja mä esitin väitöstutkimuksessani, että just tämä ekologisen juonteen olemassaolo osoittaa, että itsekasvatuksen käsite sisältää aiemmissa tutkimuksissa katveeseen jääneitä merkitysyhteyksiä, jotka voi kuitenkin tarjota semmoista hedelmällistä mahdollisuutta kehittää aikuiskasvatuksen teoriaa ekologisten kriisien ajassa. Ja niihin lukeutuu ensinnäkin ihmisen ja häntä ympäröivän luonnonympäristön välisen keskinäisriippuvuuden pohdinnan olennainen merkitys osana itsekasvatustyötä. Toisekseen niihin lukeutuu huomiot siitä, miten suomalaisessa teoriaperinteessä tämän itsekasvatuksen on erityisesti näissä varhaisemmissa määritelmissä nähty liittyvän olennaisesti siihen, miten ihminen jäsentää omaa olemassaoloaan yhteiskunnallisena toimijana. Mun pääsanoma on, että meillä itse asiassa olisi jo olemassa kaikenlaista, jolla me voitaisiin vastata tähän haasteeseen, mutta me ollaan unohdettu se. Ja mun ehdotus on, että meidän pitäisi jollain tavalla kaivaa se unohdettu esiin ja muokata se tähän päivään sopivaksi. Kun oli kyse näiden teoreetikoiden ajattelun syntetisoimisesta vielä osaksi tätä nykyistä yhteiskunnallista mallia, jossa me eletään, niin mä tuumin, että tarvitaan tueksi joku semmoinen teoria, joka jäsentäisi vielä tarkemmin niitä rakenteita, jotka itsekasvattajaa tässä ajassa ympäröi. Eli mä olin kiinnostunut siitä, minkälainen yksilön toimintaa yhteiskunnassa kuvaava teoria voisi tukea näitä itsekasvatuksen käsitteen määrittelyjä ja antaa raamit, jotka kuvaa sitä ympäristöä, jossa me itse kasvatamme parhaillaan itseämme. Tiedostamattomastihan me ollaan omaksuttu meitä ympäröivä kapitalistinen yhteiskunta osaksi meidän toimintaa ja hyvin kritiikittömästi. Tämä näkyy niin niistä käsitteistä, joiden avulla me maailmasta puhutaan, osittain myös tutkimuksessa, jota me tuotetaan, kuin sitten ihan meidän arkipäiväisessä elämässä. Ja mä lainasin tuohon ekologisen itsekasvatuksen rakenteiden kuvaukseen 1900-luvun puolivälistä eteenpäin vaikuttaneen psykoanalyytikko Erik Frommin yhteiskuntateoriaan, koska se selittää just näitä tiedostamattomassa meihin vaikuttavia tekijöitä. Eli Frommin ajatus oli, että on olemassa
tämmöinen yhteiskuntaluonne, jolla hän tarkoittaa yhteiskunnassa vallitsevia voimia, jotka ohjaa yksilöiden ajatuksia, tunteita ja toimintaa tietyn tyyppisiksi. Ja tätä tapahtuu esimerkiksi kasvatuksellisissa instituutioissa. Eli yhteiskuntaluonne on se elementti, joka liittää meidät kiinteäksi osaksi meitä ympäröivää yhteiskuntaa, koska se vaikuttaa paitsi siihen, miten me koetaan sosiaalinen maailma, niin se vaikuttaa myös siihen, miten me koetaan itsemme. Ja molemmat näistä oli tärkeitä elementtejä, kun me puhutaan itsen kasvatuksen haasteista. Ja just näitä kapitalistisia yhteiskuntia ohjaa Frommin teorian valossa markkinaluonne, jonka vaikutuksen alaisuudessa me ihmiset nähdään itsemme kulutushyödykkeinä, eli käytännössä tavarana, jolla me yritetään kehittää mahdollisimman korkea markkina-arvo. Ja jos me tullaan tietämättämme jos me siis tehdään itsestämme tietämättämme jo kulutushyödyke, niin silloin me ollaan aika syvällä semmoisessa välineellisessä tavassa jäsentää maailmaa. Eli jos kaikki on kaupan ja kaikella on rahallinen mitta, niin mikä on se puhtaan ilman, veden ja elinkelpoisten lämpötilojen arvo? Eli se, mikä Frommin teoria ekologisessa itsekasvatuksessa tekee, oli siis nimenomaan kuvata niitä rakenteita, jotka ohjaa meitä toimimaan ekologisesti kestämättömästi. Miksi me ei toimita kestävästi, vaikka me halutaan? Näistä on oltava hirveän tietoinen, jotta me voitaisiin päästä eteenpäin tästä mielestä ja puuhasteluajatuksesta siihen, että me oikeasti saadaan jonkinnäköisiä muutoksia aikaan. Ja tuossa dialla nyt näkyy, vähän huonosti näkyen, mutta näkyy joka tapauksessa väitöskirjan yhteenveto lopputulos, jota ei todellakaan tästä nyt ruveta käymään jännä juttu läpi. Mutta mallin tavoitteena on tavallaan hahmottaa sitä semmoista monitahosta kasvamisen prosessia, jota me käydään läpi silloin, kun me pohditaan sitä vaaleanpunaista elefanttia täällä tilassa. Eli olennaista on, että ekologinen itsekasvatus edellyttää ylläpidettävää tahtotilaa, tunne-elämän tutkailua ja kehittämistä, ihmisen ja luonnonympäristön keskinäisriippuvuuden tunnistamista, meidän sisäistämien ihanteiden kriittistä tarkastelua sekä sit valmiutta nähdä meidät itsemme kertakaikkisesti toisin. Että me voidaan ollakin jotain ihan muuta kuin mitä me ollaan ajateltu olevamme. Ja se, mitä mä lähdin hakemaan sillä, että 6 vuotta hautoudun kirjoihin ja yritin tehdä jotain, jossa voisi olla käytännön järkeä, niin oli tukea ja laajentaa sitä käsitteellistä apparaattia, jolla me tällä hetkellä puhutaan aikuiskasvatuksesta, joka tiedostaa ekologisten kriisien läsnäolon. Koska sillä, miten me puhutaan ja millä käsitteillä me puhutaan, on todella väliä suhteessa siihen, kuinka me nähdään meidän ydintehtävä niin ihmisinä kuin sit myös tieteen alana. Ja mä haluan tänään aloittamisen lisäksi myös lopettaa Urpo Harvan sitaattiin, joka mun mielestä tiivistää hyvin sen ytimen, minkä mä näen olevan sitä oikeasti todella tärkeää. Siitähän me lähdettiin puhumaan. Sen ytimen, joka meidän kaikkien pitäisi omaksua osaksi meidän toimintaa, niin yksilöinä kuin myös tieteen alana, laajempana kollektiivina. Eli vaikka sitten itseämme itse kasvattaen, jotta me voitaisiin jotenkin suhtautua uteliaasti siihen, että mikä on maailma, mikä on vaaleanpunainen elefantti, mikä on meidän suhde siihen elefanttiin ja miksi me täällä ollaan. Ja löytää sitä kautta mahdollisuuksia rakentaa kestävämpää tulevaisuutta. Koska kasvatustoimi on järjetöntä, ellei edellytetä, että elämä on arvokasta ja kasvatus on näin elämän säilyttämistä ja vaalimista. Kiitos. Joo, kiitos paljon Johanna. Se oli tosi hyvä avauspuheenvuoro tähän ja esitit hirveän hyviä kysymyksiä tässä lopussa, niin toivottavasti sitten keskusteluosiossa päästään keskustelemaan niistä vähän lisää. Seuraavana me siirryttäisiin päivän toiseen alustukseen, jonka meille tulee pitämään Arto O. Salonen. Ja Arton otsikko on Hyvä elämä kriisiytyvässä ajassa. Ja Arto O. Salonen työskentelee Itä-Suomen yliopiston yhteiskuntatieteiden laitoksella sosiaalipedagogiikan professorina. Ja hänen asiantuntijuutensa liittyy kestävään yhteiskuntaan siirtymiseen. Ja Salonen toimii myös Suomen kestävän kehityksen asiantuntijapaneelin jäsenenä ja Snellman kesäyliopiston tiederehtorina. Ole hyvä, Arto. Haluatko puhua siinä vai tässä?
Mä voin puhua tässä. Käy vähän tätä. Oikein hyvää iltapäivää. Niin, tässä pitäisi oppia olemaan yhtä maailman kanssa. Ja se tarkoittaa sitä kokonaisvaltaista muutosta, jota käsitteellistettiin tuossa. Ihmisen suhde ympäröivään todellisuuteen on hyvin epäsymmetrinen. Ihmisen voima on kasvanut ja nyt itse asiassa, jos ajatellaan, että kulttuuri on ihmisen toimintaa ja ihmisen toiminnasta jäävää jälkeä, eikö niin voisi ajatella? Niin ihmisen toiminnasta jäävä jälki on kaikkialla. Esimerkiksi mikromuovia löytyy kaikkialla. Eli luonto onkin muuttunut kulttuuriksi. Se osoittaa sitä voimaa, joka meillä nyt on ihmisinä. Ja kun meillä tämmöinen voima on, niin nyt kertakaikkisesti meidän pitäisi oppia olemaan yhtä maailman kanssa. Valistuksen ajan perinnehän oli se, että me opittiin hyödyntämään maailmaa luonnonvarasäiliönä ja ottamaan irti siitä sitä, mitä ihminen tarvitsee. Ja planeetta tuntui riittävän oikein hyvin. Mutta sitten pikkuhiljaa meidän elämäntavat on kulutuskeskeistyneet, samalla ne on yksilökeskeistyneet. 35 vuotta sitten oli yksi puhelin kotitaloudessa, nyt on jokaisella omat puhelimet ja sen lisäksi piirungilaatikossa muutama vanha puhelin. Puhelin on tehty kokonaan ainesosista, joita ei tule tälle planeetalle koskaan lisää. 30 erilaista metallia. Sitten kun ne on kaivettu helpoista paikoista, sitten niitä vielä vaikeimmissa paikoissa on. Eli jossain vaiheessa ne loppuu ne metallit. Väistämätön eettinen ongelma. Eli tässä tullaan heti siihen, että kysymys nyt ihmisenä kasvamisessa palautuu eettisyyteen ja arvoihin. Ja yhä enemmän on väistämättömästi ajateltava kokonaisuutta, joka on planetaarinen. Ilmasto on aina muuttunut tällä planeetalla, mutta tämä nykyinen ilmastonmuutos on ihmisten aiheuttama. Ne aikaisemmat ei ole ollut ihmisestä johtuvia. Tai siis pääasiassa ihmisestä johtuva nykyinen, että ehkä joku 80% johtuu ihmisestä. 6. sukupuuttoaalto, jossa me ollaan, poikkeaa 5., joka oli 65 miljoonaa vuotta sitten. Ihmisellä ei ollut mitään tekemistä sen 5. sukupuuttoaallon kanssa, mutta tämän nykyisen kanssa on. Tämä on ihmisten aiheuttama. Ja luonnonvarakysymys. No sehän riippuu siitä, miten me kulutetaan luonnonvaroja. Eli tähän meidän näpeissä. Jos ilmastonmuutos ei johtuisi meistä, tilanne olisi hankala. Jos tämä luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen ei johtuisi meistä, ja se silti olisi totta, niin tilanne olisi hankala. Sama luonnonvarakysymyksiä. Eli nyt kaikki on näpeissä. Mutta jotta nyt pystyttäisiin luomaan elämäedellytykset jatkossa, niin täytyy toimia toisin. Tässä 200 vuoden aikana me on nähty aikamoinen kehityskulku. Tämän kehityskulun seurauksena on saatu aikaiseksi paljon hyviä asioita. Suomessa 80 vuodessa on irtaannuttu äärimmäistä köyhyydestä. 80 vuotta sitten ei ollut talvipakkasilla kenkiä, joilla lapset menee kouluun. Laitettiin kouluvuorot, että jos oli yhdet kengät, jotka kestää pakkasen, niin sitten ainakin yksi lapsista pääsee vuorollaan kouluun. Ei ollut vehnää oikein riittävästi tullut, niin sitten puunkuoren alta jyystettiin vähän nilaa sinne jatkeeksi. Että saatiin sen verran leipää, että säilyttäisiin hengissä. Kahvit keitettiin korvikkeista ja niin poispäin. Kun tulehdus tuli, niin ei ollut varmaa, miten tässä käy. Eli paljon on saatu hyvää aikaiseksi, mutta se perusta, jolla se hyvä on luotu, ei olekaan kestävä, eli se on horjumassa. Ja nyt tietysti kun elämän perusta horjuu, eli tämä nykyinen ilmastonmuutos, tämä nykyinen 6. sukupuuttoaalto ja tämä luonnonvarojen hupeneminen, niin onhan ne ongelmina niin isot, että sit voi kysyä, että onko itse asiassa sillä mitään väliä, miten nyt tällaisen yhden planeetan käy, koska tämä meidän planeetta on kuitenkin vain yksi planeetta tässä meidän aurinkokunnassa. Ja oliko niitä muita aurinkokuntia? No, tässä meidän galaksissa on miljoonia muitakin aurinkokuntia. Ja niissä planeettoja. Oliko muuten muita galakseja?
kuin tämä meidän linnunrata. Kukaan ei tiedä kuinka paljon, mutta paljon niitä on. Kerro minulle, mikä muuttuu, jos meidän planeetta kaikkeudesta poistuu. Ei muutosta. Tai siis naurettavan pieni. Muutos on samaa koko luokkaa, kun menisi hiekkarannalta hiekansirun ottamaan ja väittäisi toiselle, että tein intervention hiekkarannalle, se on muuttunut. Se on totta, se on muuttunut, mutta muutos on kovin pientä. Toiset lähtee tähän suuntaan ja toteaa, että mitäpä sitä äänestelemään mennä, kun yksi ääni on niin kamalan vähän. Kuitenkin, se on demokratian idea, että Stubb lähtee yhdellä äänellä, sä yhdellä, mä yhdellä äänellä, tai sitten ei lähdetä. Eli niinkin on, että yksi ääni voi kääntää äänestystuloksen toiseksi. Ja niinkin on, että puro syntyy yksittäisistä pisaroista. Eli systeeminen maailmanymmärrys auttaa näkemään toisenlaisen todellisuuden, johon meillä ei ole kieltä. Eli kielihän on se, millä me kerrotaan itsellemme ja toisillemme, mitä todellisuus on, millainen sen luonne on. Meiltä puuttuu systeemisen ymmärryksen pelimerkit, systeemisen ymmärryksen kieli, ja siksi me ollaan valmiit nostelemaan kädet pystyyn. Ihmiset sanoivat, kun ne kiinalaiset siellä, että kyllähän ilmastonmuutos on aivan turhaa yrittää Suomessa torpata, koska meidän päästöt on niin vähän. No, tunnistetaan kaikki maailman maat, jotka päästävät 2% tai vähemmän ilmastopäästöistä. Heistähän kukin maa voi sanoa, että heidän ei kannata mitään tehdä, koska 98% päästöistä tulee heidän maan rajojen ulkopuolelta, eikö? No, Suomi todellakin kuuluu tähän luokkaan, mutta jos lasket nämä maat yhteen, niiden päästöt yhteen, niiden päästöt on enemmän kuin kiinalaisten päästöt. Pikkupäästäjämaiden päästöt 36% kaikista päästöistä, Kiinan 31%, Yhdysvaltojen 16%. Eli ihan hyvin ainakin amerikkalaiset voi sanoa, että me ei tehdä kyllä yhtään mitään, jos ne pienet maat ei ryhdy hommiin. Ja niin voi sanoa ihan toden totta myös ne kiinalaiset, koska ne voi sanoa, että pienet maat hoitaa tämän homman, tai sitten ei kukaan. Tai sitten voidaanhan ajatella niin, että pistetään ruutuihin tämä planeetan väki, laitetaan näitä Suomen väestön kokoisia ruutuja täyteen tämä, niin sitten kaikki ruudut, joissa on 5,8 miljoonaa ihmistä, niin kaikki vaan voi nostaa kädet pystyyn. Meitä on vain 5,8 miljoonaa, ei meillä ole mitään osaa eikä arpaa tähän. Me voimme vaikuttaa niin vähän. Eli tämä on loputon ongelma ja eettinen haaste. Miksi tehdään mitään, koska tämä planeetta on kaikkeudessa niin naurettavan pieni. Tai toisaalta, mitäs jos haluisikin itselleen hyvän elämän? Eli siinä palataan nyt siihen sivistykselliseen haasteeseen. Ja jos lähtisikin siihen suuntaan, että kaikella on vähän väliä, niin voi olla, että elämä alkaisi rikastumaan ja merkityksellistymään saman tien. Tai sitten jos katsotaan, mitä tässä on saatu aikaiseksi tällä planeetalla. Ajatelkaa, me suomalaiset elettiin 150 vuotta sitten 40-vuotiaiksi keskimäärin. Kuvittele se valopää, joka olisi ottanut puheeksi, että tuli vaan mieleen, että tuplattaisiko Seliniä odota. Varmaan olisi moni ollut sanomassa, kuule, ei kuulu ihmisen ajatella tuollaisia. Ihminen ei määrittele elämänsä pituutta. Tässä sitä ollaan. Me löydetään syyt, miksi tässä ollaan. Tai 10 vuotta sitten sähkön suhteen omavarainen Suomi. Jengi olisi sanonut, että ei tiedäksä, ei siinä ole mitään järkeä, koska me saadaan halpaa tuontisähköä. No, vähän tuli geopoliittista painetta ja nyt me ollaan piirun verran vaille sähkön omavarainen maa vuotuisessa tarkastelussa. Tai sitten se äärimmäistä köyhyydestä irtaantuminen. Eli kyllähän me myös saadaan asioita aikaiseksi, jos halutaan. Eli muutos on massiivista, jos muutosta halutaan tehdä. Me jopa pistettiin maassa tiettyjä alueita kiinni tuossa koronapandemia aikana. Jos olisit 15 vuotta sitten sanonut, että tulee aika, jolloin
jolloin me laitetaan lukkoon tiettyjä alueita. Uudeltamaalta ei voi liikkua enää muualle Suomeen. Niin moni on sanonut, että niinköhän, että viittaa sotatilaan tai johonkin hyvin niin kuin kummalliseen, että hyvin epätodennäköistä. Niin me tehtiin ja kaikki vaan totesivat, että hyvä, näin pitää tehdä. Sen kummempaa niin kuin skandaalia siitä ei synty. Mutta mikä nyt jo orastaa, mikä jo ihmisiä vetää puoleensa on se, että kun hyvä elämähän se on, mitä kaikki planeetan ihmiset tavoittelee. Vai tunnistatko jonkun ihmisen, joka määrittelee elämän päämääräkseen muuta kuin hyvän elämän? Tai jotain sellaista, mikä asettuu vastakohdaksi hyvälle elämälle? Tuskin. Me puhutaan hyvinvoinnista ehkä nykyään Suomessa. Mutta vuosi sitten E2-tutkimuslaitos teki tutkimuksen suomalaisten hyvinvoinnista ja yksi keskeinen tulos oli se, että 51% suomalaisista haluaa parantaa elämänlaatuaan kuluttamista vähentämällä ja työntekoa vähentämällä. Eli meillä on jo elintason suhteen aika kivasti asiat, mutta elämänlaadun suhteen olisi vielä parannettavaa. Ja nyt saattaakin olla, että jos me ajateltaisiin hyvän elämän saavuttamisen kautta tätä murrosta, tätä kestävyysmurrosta, joka meidän on välttämätöntä tehdä, niin se kannattaisikin ehkä sanottaa tällaisena paremman elämän projektina näissä vauraissa yhteiskunnissa, joissa minun elämäntapani kuluttaa luonnonvaroja ja tuottaa päästöjä yhtä paljon kuin 150 ihmisen luonnonvaran kuluttaminen ja päästöt Sahelin alueella. Eli jos minä jotain teen, niin sillä on todellakin merkitystä verrattuna siihen, että tämän planeetan köyhemmät ihmiset jotain tekee. Eli mitä ihmiset oikeasti haluaa ja odottaa elämältä, se on ehkä nyt se, mikä meneekin rahatalouden ulkopuolelle, ja me ei sitä osata ottaa huomioon, koska se ei myöskään ole päättäjien pöydässä, koska siihen ei pääse kiinni euroilla. Oikeastaan tässä palataan siihen, mitä alkuperäiskansat on oivaltanut jo iät ja ajat sitten. Köyhyys ja rikkaus puntaroidaan jossain muussa sfäärissä kuin rahassa. Jos menet Tansaniaan maaseudulle tänä päivänä, ihmiset ei saa kiinni siitä, että miten niin köyhyys ja rikkaus on rahakysymys. Koska ne kertoo, että se on sosiaalisen vaurauden kysymys. Jos minä tunnen jonkun, joka tuntee niitä, jotka voivat auttaa, siinä se hyvän elämän ydin on. Voin jakaa elämän ilot ja surut. Jos pystyn jakamaan arkisen elämän kokemukset, olen rikas ja piste. Näin ne sanottaa. Jos muutat rahaksi vaikka ton elämänilon, niin millä summalla olisit valmis myymään sen? Jos pystyisit sen myymään huomenna niin, että sitten huomista eteenpäin ei enää olisi elämäniloa lainkaan elämässä. Mehän myytiin Voltti Yhdysvaltoihin 2 vai 3 miljardilla eurolla. Se on Suomen suuri yrityskauppa tähän mennessä. Jos pistetään 5 miljardia tilille huomenna iltapäivällä, niin lähtisikö elämänilo sillä? Tässä maassa ei elämänilosta kahvipöytäkeskusteluja käydä, koska ei se ole relevantti kysymys. Meidän käsitys hyvästä elämästä on kovin kapea. Se on materiaalisen hyvän lisäämisen projekti, sellaiset laadullisemmat kysymykset ei kuulu siihen. Ja siksi oikeastaan tämä murros onkin palautettavissa tällaiseen hyvinvointimurrokseen, jossa siirrytään kohti sitä, mikä oikeasti tekee elämästä elämisen arvosta. Ja tässä on jotain sellaista, mikä kohtaa nyt suomalaisten hyvinvointikokemuksen tason. Se on siellä orastaa. Rahan lisääminen ei enää tuota sitä lisäarvoa, jonka se tuotti silloin, kun me oltiin äärimmäisessä köyhyydessä. Nyt se lisäarvo, se parempi elämä tulee jostain muusta. Ja jos nämä asiat muuttaisi tosiaan euroiksi, niin siitä ehkä alkaisi sitten syntymään näkemys, joka on ihan jotain toisenlaista hyvinvointinäkemystä kuin se, mihin me on totuttu. Mutta samalla nämä asiathan on niin itseisarvoisia, että näiden euroiksi muuttaminen on ihan naurettavaa hommaa.
että ollaan ehkä niin isojen kysymysten kanssa tekemisessä kuin esimerkiksi merkitykselliseksi ja arvokkaaksi koettu elämä. Mulla oli mahdollisuus jutella Suomen Pankin tyypeille ja päätin esityksen rohkeeseen slajiin. Mitä jos me oltaisiin varmoja, että suomalaisilla parantuu kokemus elämän arvokkuudesta ja merkityksellisyydestä? Niin olisiko se niin iso asia, että jää toisarvoiseksi se, kasvaako talous, pysyykö se saman kokoisena kuin se nyt on, vai pieneneekö sen koko? Ei ollut vastaväitteitä. Eli oikeastaan niin kuin se häkellytti. Yksi se oli siihen aikaan, kun nykyisen hallituksen ohjelmaa kirjoitettiin, niin yksi sanoi, että niin, tuonhan voisi käydä heittää tuohon Säätytalolle hallitusneuvotteluinkin, silleen vaan pohdittavaksi. Ja se kiinnosti, koska sekin osoitti sen, että ei näitä asioita enää tyrmätä, mutta nämä on avarampia kuin se, mihin me on totuttu. Ja nämä on sivistyksellisiä kysymyksiä. Kuka näitä toisi esiin, jos ei niitä tuo nyt sitten sivistystyöntekijät? Ehkä se on meidän tehtävä nostaa sitä, mikä on rahatalouden ulkopuolella olevaa hyvää ja joka on yhä olennaisempaa yhteiskunnassa, jossa äärimmäinen köyhyys kuitenkin on jo pystytty taittamaan. Kiitoksia. Kiitokset Arto tästä mielenkiintoisesta alustuksesta. Mennään vielä päivän 3. alustukseen ja sen meille tulee pitämään Reijo Miettinen. Ja Reijon otsikko on Haasteena arvojen ja käyttäytymisen välinen kuilu. Ja Reijo Miettinen on Helsingin yliopiston aikuiskasvatustieteen emeritusprofessori ja hänen tutkimusryhmänsä tutkii teknologisia innovaatioita ja niiden käyttöönottoa työelämässä ja erityisesti oppimista tuottajien ja käyttäjien välisessä vuorovaikutuksessa. Ja hän on kirjoittanut myös oppimisteorioista ja perehtynyt kulttuurihistorialliseen toiminnan teoriaan sekä pragmatismiin. No, ole hyvä, Reijo. Haluatko puhua tässä vai? Joo, mistä mä pystyn selailemaan? Joo, tästä vaihtuu. Mukava olla täällä, kiitos. Kiitos kutsusta, vaikka tuo mun esittely kuulosti varmaan karmean teknologisten innovaatioiden käyttöönotto työelämässä. Sehän on hirmuinen seikka. Hetkinen. Niin, mä kuitenkin ajattelin aloittaa tästä. Tämä liittyy Johannan esityksen kiinteästi. Meillähän ilmeisesti myöskin seuravuosikirja, joka on tämä I.V. Snellmanin suomalainen sivistyskäsite. Kuten huomaatte, siinä on nostettu Snellmanin motoksi. Sivistynyt ihminen on se, joka ihmiskunnan suurissa kysymyksissä ymmärtää aikansa vaatimukset, jolla on tietoa ja tahtoa edistää näitä yleisiä etuja. Eli Johannan hieno esitys tavallaan tästä aikuiskasvatuksen traditiosta, niin meillä tässä snellmanilainen ajattelu oli vapaassa kansansivistystyössä kyllä toiseen maailmansotaan asti varsin vahva. Ja vaikka se ei tuonut erityisesti esiin ekologista orientaatiota, niin se kyllä antaa paljon arvokkaita eväitä tällaisen sivistyksellisen kasvatushorisontin rakentamiselle. Ja se on tämän kirjan tarkoitus, että niin kuin tuodaan myöskin tämä traditio, jolle mulle on itsestään selvää, että mitä nämä ihmiskunnan suuret kysymykset tänään on, ja siitä kuulimme tästä 2 erinomaista esitystä. Se on ihan selvää, että se on meidän suhteemme luontoon ja ekologiset kriisit. Enkä mä epäile ollenkaan, etteikö snellmanilaista ajattelusta tämä nousisi luontoisesti esiin. Tämä kirjahan on sellainen, että siinä on 2 osaa. Siinä ensimmäisessä osassa on suomalaisten tutkijoiden arvioita Snellmanin sivistyskäsitteen eri ulottuvuuksista.
Siellä on kasvatustieteilijöitä, Juha Hämäläinen, Mikael Uljens, ja sitten on politiikkatutkijoita ja aatehistorioitsijoita. Ja sitten tässä toisessa osassa sinne on koottu sitten Snellmanin kirjoituksia sivistyksestä ja kasvatuksesta. Itse ainakin koin tätä kirjaa tehdessä hirveän stimuloiksi. Mä palaan ehkä siihen vähän myöhemmin. Mutta nyt mä ottaisin toisenlaisen näkökulman, mikä on mua itseäni painanut ja kiusannut. Eli on olemassa aika paljon tutkimusta ja kirjallisuutta siitä, että vihreät arvot tai käsitykset eivät välttämättä johda käyttäytymisen muutokseen, edes kulutuskäyttäytymisen muutokseen. Meillä on tällaisia vertailututkimuksia, jossa ensin on jaettu tutkittavat ekologisesti myönteisesti suhtautuviin ja sitten sellaisia, mitään tällaisia arvoja tai ajatuksia ei ole, ja sitten on katsottu sitä reaalista kulutuskäyttäytymistä, niin ne ei eroa lainkaan toisistaan. Ja tämä on tällainen dilemma, jota mun mielestä täytyy käsitellä, varsinkin kun tietysti kasvatuksessa ja aikuiskasvatuksessa muussa, niin me tietenkin luontevasti tartumme ihmisten maailmankuvaa ja arvoja. Mutta jos näkökulma, että miten hemmetissä me ratkaistaan näitä ekologisia kriisejä, tämä kysymys on niin kuin pakko nostaa esiin. Ja nyt kun sitä kirjallisuutta on käynyt läpi, minkälaisia selityksiä tässä kysymys siis oikeastaan niin kuin se arvoista toimimiseen, siihen ulottuvuuteen, että miten sinne päästään. Ja kun tätä kytkentää on analysoitu, niin muun muassa tällaisia selityksiä esitetty. Ensimmäinen on sellainen, jota me voimme kutsua tavanmukaisuudeksi. Eli sellaiseksi tosiaan suurin osa meidän päivittäistä käyttäytymistä määräytyy jo vakiintuneista tavoista. Emmekä me tietoisesti tee valintoja, kun me menemme kauppaan tai viedään roskia ja niin edelleen. Tällaista käsitystä ihmisen käyttäytymistä edustaa esimerkiksi Aristoteles, Hegel, Dewey, Bourdieu ja niin edelleen. Sinne voitaisiin lisätä muita. Toinen, mitä filosofit on tuonut edelleen, että meidän modernin moraaliteorian kykeneettömyys käsitellä globaaleja ympäristöongelmia. Jos otetaan vaikka kultainen säätö, niin se ei paljon kerro tästä kysymyksestä. Ja kolmanneksi sitten vaihtoehdoksi esitetty arvokäsitteiden ja utopioiden kestävä kehitys, vihreä siirtymä, kohtuutalous. Voitaisiin lisätä ekososiaalinen sivistys, monitulkintaisuus ja ristiriitaisuudet ja sitten neuvottomuus siirtymän talouden uudelleenjärjestämisen tavoista ja poliittisista ensiaskelista. Tämän esimerkiksi Georg Henrik von Wright tuo 96 ilmestyneessä tällaisessa esseessä, jossa hän pohtii nykypäivää ja nimenomaan ekologisia kriisejä. Hän ilmaisee siinä tämän pitämisen ja voimisen välisenä kuiluna. Me kaikki tiedämme suurin piirtein, kulutusta pitäisi leikata, jotta ja niin edelleen. Mutta sitten Brick päätyy siihen, että vaikka me tiedämme sen, hän ei näe, että olisi sellaisia poliittisia mekanismeja, joilla esimerkiksi hyvin toimeen tulevien ihmisten kulutusta voitaisiin leikata. Ja nyt mä oikeastaan tässä pohdin vähän ensimmäistä mistä mä pääsen? Yes.
Joo, niin mä tulen tähän tavanomaisuuteen. Tavan käsite viittaa automatisoituneen, ruumiillistuneen dispositioon tai käyttäytymistaipumukseen, jonka objektiivinen pohja on se, että kun se on kerran muodostunut toistojen oppimisen kautta, meille muodostuu hermoja, se ohjaa meidän fyysistä käyttäytymistä. Ja sille on ominaista se, että se ja tämä liittyy ihmisen ajatteluekonomiaan, että hän ei voi koko ajan miettiä, että mitä me teemme, vaan suurin osa meidän käyttäytymistä täytyy tapahtua automaattisesti, että me selvitään arjessa. Eli tämä on myöskin ruumiillistunut dispositio, mutta muodostuessaan se on sopeutunut fyysiseen ja sosiaaliseen ympäristöön. Ja tämän fyysisen ja sosiaalisen ympäristön osia ovat esimerkiksi infrastruktuurit, jätehuolto, liikenneinfrat, ostoskeskukset ja niiden esillepano. Siis ostoskeskus on sietämätön yhteiskunnallinen instituutio, jossa pakotetaan kulkemaan kaiken maailman sipsi- ja karkkihyllyjen ja muiden välitse. Sitten meillä on nämä Temut sun muut, jotka tarjoaa pois heitettävää rojua alihintaan kaikille ihmisille. Sitten meillä on myöskin yksi maailman suurimmista taloudellisen toiminnan aloista, joka on mainonta, joka luo uusia tarpeita ja haluja jatkuvasti. Sitten meillä on myöskin hallitseva taloudellisen kasvun ideologia, jota me kuulemme televisiosta joka päivä. Emmekä mitään muuta kuulekaan kuin, että miten taloudellista kasvua saadaan aikaan. Sen korollaari on kuluttakaa lisää. Sitten meillä on tietysti lait, jotka määrittävät, että kenen arvoja ja oikeuksia meidän yhteiskunnallisissa normeissa tunnustetaan tai ei tunnusteta. No huomaatteko tämä pointti, että hirvittävät koneistot ohjaavat meidän niin kuin arkista käyttäytymistä. Ja esimerkiksi John Dewey, hänen tapakäsitteessään hänellä on juuri se ajatus, että tässä dispositiossa ja käyttäytymisen tavassa erilaisissa tilanteissa yksilöympäristö muodostaa erottamattoman systeemi. Ja hän sanoi, että tapaa ei voida muuttaa suoraan. Että se voidaan muuttaa epäsuorasti, muokkaamalla olosuhteista. Objektiivisten järjestelyjen ja instituutioiden on muututtava. Ja tämä minulle merkitsee jotain sellaista kasvatuksestakin pitäisi olla aivan olennaisena elementtinä meidän käyttäytymistapoja ylläpitävien instituutioiden kriittinen ideologioiden ja instituutioiden kriittinen analysointi ja pyrkimykset niiden muuttamiseen. Mitä se nyt voisi merkitä? Lokaalisti se voi merkita sitä, että vaaditaan jätejärjestelyjä tai liikennejärjestelyjen muuttamista ja asetetaan kunnolla sitä koskevia vaatimuksia. Tai tarkastelemme omalta alueeltamme, minkälaisia ekosysteemejä, joita pitäisi suojella, siellä on ja organisoitua vaatimaan sellaisen toteutumista kaavoituksessa, että tavallaan se helposti sitten johtaa myöskin yhteiseen poliittiseen toimintaan. Jälleen tämä snellmanilaista ajattelusta siihenkin hänellä sivistyskäsitteessä moraalinen toimijuus, vakaumus, itsetietoisuus on hirveän keskeisiä.
Mun mielestä hän ajattelee näin, että kulttuuriajattelutapojen analysoinnin, kriittisen analysoinnin ja omakohtaisen analysoinnin pitäisi johtaa vakaumukseen. Ja hän vielä täsmentää tässä, että sen tulisi suuntautua ihmiskunnan tärkeimpiin, jos kohta inhimillisen tiedon kaikkein vaikeimmin ratkaistaviin kysymyksiin. Minä ymmärrän jälleen, että se viittaa juuri siitä, mistä kollegat äsken ovat puhuneet. Sitten hän sanoo myöskin, että vakaumuksen pitäisi paitsi tietoisuuden pitäisi johtaa myöskin työskentelynäkemysten, instituutioiden ja tapojen kehittämiseksi ja parantamiseksi. Miten tämä poliittis-institutionaalinen ulottuvuus kasvatuksessa saataisiin mukaan on se, joka minua kovasti pohdituttaa. Kiitos.